Eli seuraavaksi olisi tarkoituksena lähteä täältä Tampereet käymään Tuusulassa. Siellä olisi yöllä herralla myydä mulle semmonen käytetty sylinterisarja tuohon Kawasakiin. Sen jälkeen sen pitäisi olla taas kunnossa. Eli edulliseen hintaan saa käytetyn sylinterisarjan, mikä on ajo kunnossa, mutta se pitäisi vaan käydä hakemassa. Eli mä oon laskenut, että tää matka just kannattaa. Eli pitäisi seuraavaksi käydä ajamassa tankille, tankata etanolia tankki täyteen ja sitten sunnuntai kohti Tuusulaa. Niin mä olisin siellä noin 6 aikaa ja sit voisikin käydä sen sylinterin sieltä noutamassa. Selvisin tosiaan tänne etelään. Mä en nyt ole ihan varma, että onko sitä Tuusula vai Keravaa, mutta kävin nyt nostamassa automaattista sovitun summan rahaa. Ja nyt pitäisi tästä vielä ajella semmonen 12 minuuttia määränpäähän, mitä sinne on 7,9 kilsaa. Eli ei ole enää pitkä matka. Kohta saadaan Kawasakiin uutta sylinterisarjaa. Jes, jes. No niin, kattokaas mitä täällä nyt oli. Eli kävin hakemassa tommosen Kawasakin sylinterisarjan. Eli löytyy totta kai itse sylinteri, mutta sen lisäksi sain kaupun päälle vielä ton kanneen ja vanhan männän. Eli tää on ihan ajosta irrotettu. Tuolla herrasmiehellä oli kyllä aika paljon tuolla varastossa kaiken näköistä tarviketta. Hän on näitä pidempään harrastanut. Eli kyllä siitä huomas, kun siellä varastossa kävi, että kyllä tää jätkä tietää ainakin toivottavasti, mitä on tullut tehtyä. Eli nämä osat on ihan täysin ajokuntoiset pyörästä vaan purettu pois ja jätetty hyllyyn. Sinne ne on sitten unohtunut, eli näitä ei oltu edes listattu mihinkään, mutta kun laitoin viestiä, niin hän soitteli sieltä, että hei, kyllä löytyisi. Ja sieltä kävin sitten nappaamassa kyytiin. Eli seuraavaksi mä käyn varmaan tuossa Vantaalla vielä morjestaan kaverit tuolta mobopajalta, ja sitten täytyykin ottaa saapin nokka kohti Tamperetta, niin pääsee kohta taas Kawasakin kimppuun.